lainkaan merkitty edes kokoonpanoon. Näin Toni Korkeakunnas kertoi tuoreeltaan hänen kanssaan tehdyssä haastattelussa. Pallon siitä haltuunsa pelaa sinne laitaan Billy Ionsille ja näin on SJK:lla hyökkäys käynnissä. Billy Ions vastaa Mikko Hauhia siinä. Nyt tulee myös Helmke ja kumppanit auttamaan. Ja siinä haetaan Totkisen loistava paikka ja loistavaa Miikka Mujusen ensimmäinen todellinen torjunta. Hyvä SJK-hyökkäys, hyvä keskitys. Aristoten Tottin Booma pääsee jälleen jatkamaan siitä hyvältä tekopaikalta. Ja häntä vastasi sinne Johannes Laaksonen. Hostikka pelaa Steniolle ja hyvin lahtilaiselle. Jälleen tämä hyökkäys näyttäisi pyörivän. Stenio leikkaa keskustaan, menetään pallon, mutta lahtilaiset nopeasti sen naara omalle joukkueelle. Hostikka boksi rajalla, Santeri Hostikka. Hyvä keskitysyritys, Joen Meero kuitenkin paikalla. Hän puskee palloa eteenpäin, mutta lahtilaisille pallo jää. Laukausyritys Hostikkalta nähdäkseni sen takakulmaa tavoitellaan. Mikä... Hostikka, Simonovski, Hertsi, Simonovski. Nyt on paikka Steniolla, mutta ei aivan laukausi. Laukaisu onnistu ja näin sitten Mika Laksalu hoitaa nämä lopumeeningit tästä helposti. Stenio pelaa sen Siselle. Paananen ampuu, mutta Aksalu torjuu tämän helposti, koska kovin päin tämä laukaus suuntautuu. Näpäkästi kuitenkin oma juoksu päätteeksi sitä lähtee. Niin Hostikkaa kuitenkaan palloa saa. SJK:n rajaheitto. Ja Kane Shepard pistää Billy Ionsin vauhtiin. Ions vastaan Hassan Ceesay. Ions pienestä kulmasta. Ions leikkaa keskustaan. Ions ampuu kohti takahyvän kulmaa. Laukaus kuitenkin leijailee selkeästi yli ja ohi lahtilaisten maali. Löytää sieltä Lorenz Hertzin ja Lahdella jälleen hyökkäys hyvän näköisesti käynnissä. Hertzi lähtee ala kokeilemaan kaukaa. Kapsataan kuitenkin SJK:n puolustukseen. Uusi tilanne, keskityspallo, Hostikka. Hyvä haltuunotto, Hostikka ampuu pienestä kulmasta. Ei kuitenkaan mene maalille asti. Pallo ja saakin sen pallon semmoisen kosketuksen, että omalle joukkueelle pallo jää. Stenio. Stenio yrittää siinä hassuttaa Kane Shepardia. Brittejä kuitenkaan näihin vipuihin menee. Uudestaan lahtilaiselle pallo jää. Hyvä paikka, siihen pelataan Simonovskille. Simonovski ampuu taivaan tuuliin. 5 minuuttia on täällä jo täyttynyt ja samassa hetkessä Oskari Hämäläinen. Siinä, että sadepilviä ei täällä tänään näyttäisi, mutta saapa nähdä. Ihan rehellisesti siinä, että tällä hetkellä Lahti vie ja me vikistään, mutta toista puoliaikaa kohti. Kane Shepard pelaa siihen opet. Malolla lähettää laukauksen, se menee kuitenkin ohi maalista. Stenio nikkaa pallo eteenpäin Mikko Kuninkaalle. Joel Mero ottaa nyt pelivälineen haltuun ja lähtee laukomaan. Hyvä kaukolaukkaus menee yli maali, mutta siinä hyvä väläytys Nuorukaisen otteista. Hyvä kaukolaukkaus, siitä lähtee. Pois huudot kaikkuu loppien päädystä, siitä lähtee keskitys. Etualalle tulee Hauhia vastapalloon, hyvän näköinen laaki. Menee kuitenkin yli maalin. Ja tällä kertaa onnistuu, Tahvanainen pääsee väliin. Ja keskeltä löytyy Billy Ions. Ions on nyt vauhdissa ja nyt tekee myös Totti juoksua siitä välistä. Ions tulee, lähettää laukauksen Mikko Mujunen ja haparoi siinä, mutta menee yli maalista. Yli maalin menee tämä laukaus sitten torjunnan jälkeen, mutta kyllä siinä Mujunen nyt haparoi. Brightonissa. Sitten lähtee SJK:n kuva potku. Hyvä pallo ja valitettavasti pallo nikataan sisään ja se on Dani Hatakka, joka siirtää täällä lukemaan nyt 1-0. Ja kotiyleisö räjähtää riemuun rajattomaan. Dani Hatakka maalin tekijänä kulmapotku tilanteesta ja SJK johtaa 1-0. Siinä oli sekä Dani Hatakka että Joel Mero hyvillä tekopaikoilla päättämässä tätä kulmapotkua. Mero myöskin teki aika ansiokasta juoksua sieltä 16 rajalta sinne tekopaikolla. Oli lähellä, ettei hän olisi nikannut debyyttiottelussaan palloa maaliin, mutta Dani Hatakka. Mikko Kuningas tulee kovaa tilanteeseen. Johannes Laaksonen pallo vaan sinne linjan taakse tavoitellen Vahit Hampoa. Ei ole paitsio, ja SJK:lla hyökkäys käynnissä. Hampo pelaa Ionsille, Ions ampuu, mutta Miikka Mujuselta loistava vastaan tulee ja loistava torjunta tähän paikkaan. Tässä nähdään tämä Billy Ionsin tilanne. Miikka Mujunen tulee loistavasti vastaan ja hyvä torjunta. Hanakkaana irtopalloa lusikoimassa reppuun, mutta ei kuitenkaan näin tapahdu. Ja näin SJK:lla jo hyökkäys käynnissä tämä hidastuksen aikana. Laukas lähtee matalana kotiin etukulmaan. Miikka Mujunen torjuu pallon päätyreistä pihalle. Hyvä pallo siihen Boomalle. Booma boksin rajalla. Joutuu ottamaan vähän taakse askeleita. Johannes Laaksonen ampuu ja Miikka Mujunen torjuu täysin samasta etukulmasta, mistä Ajons lähetti hetki aiemmin laukauksen. Ja SJK kulmapotku. Upet Malolo luo henkeä sinne. Kannattaja päätynyt. Henrik Helmke puolen vaihto.
Jovanovic. Hauhia, Hauhian keskitys. Onko päitä välissä? Ynne on päästä. On päästä kuningasta tilannetta päättämään. Kuitenkin Akselu pääsee tilanteen tasalle. Ja vähän siinä omia välien selvittelyä tämän tilanteen jälkeen. Tässä nähdään tämä Hauhian keskitys. Yleisö kannustaa, kun Lahti tällä hetkellä paineistaa. Paananen. Taimi. Matala pallo, Fared Sadat. Lähtää kääntö laukaksi, se menee kuitenkin sieltä SJK-pelureista päätyt ihan niillä etäisyyksillä. Kuningaspallon takana. Keskityspallo lähtee. Kyllä nousee korkealle, mutta pallo nikataan hiukan ohi SJK-maalista ja kyllä oli vaaran paikka. Mutta niin vaan SJK-maali vielä säilyy koskemattomana. Aristotetotti Pouma kaadetaan kumoon ja tähän myös päättyy tämä ottelu. SJK voittaa yksin.